näitä nuoria kavereita, jotka saa nyt mahdollisuuden. Sieltä tulee Roihan hyvä jatko ja onpa hei kuka tuo oli, kuka sinne heittäytyi, oliko se kapteeni välillä, joka siihen tuli? Joo, siis taisi olla tuohon blokkiin pelaajaa siellä, että Kytölaakso myös. Et. Tulee hyvä tilanne ja Tarvonen laukoo, mutta siellä on taas muusa puolustajat uhrautuvaisesti edessä. Sitten Roiha. Hyvin pelaa Roiha taas. Hyppäsin taklauksen ohi. Tai väistää taklauksen. Oho! No niin! Sitten tulee kyllä Tarvonen melkoisella. Tuli Tarvonen vähän liiankin kovalla fiiliksellä tuohon. Tai sittenkin järkyttyä tilanteesta. Ja oliko alkuviikosta viimeistä oli muistaakseni joku palloliiton koossa? Tulee hyvä hyökkäys siellä. Mäkinen avaa loistavasti Tarvoselle. Tarvonen lähtee syöttämään sinne väliin. Nyt on kyllä tilaa. Oho! Se oli ihan hyvä näköinen laukausyritys. Arvon viides kuukilta, mutta vähän menee ohi, mutta se oli hyvä näköinen. Todella hyvä veto laittaa Hajerman tuohon keskikentän keskustaan, sillä Kotkas pelasi tosi hyvän pelin siinä. Ui. Nyt lähti ulos. Nyt tulee kyllä kamala kontakti siinä. Ei tosta voi sopakko heittää ulos, ei siinä ole mitään muuta vaihtoehtoa. Ihan varmasti yritti palloa, en mä niinku... Mut. Siinä hidastus. Näin ja ulos. On se punainen harmin paikka, että tällaista nyt sitten tapahtuu. Ja nyt vieläkin sitten ilmeisesti, mutta on mielenkiintoista, mitä sitä nyt tapahtuu. Siellä on nyt sitten Musan coachit on kentällä tällä hetkellä ja siellä melkeille huudellaan. Virtanen ottaa siinä, no ei se kahden keltaisen tainnut olla, vaikka tässä lukikin niin, että se on suorapunainen. Näin uskoisin. Joo, oli se suorapunainen. Sitten Ulanen saa siinä. Keltaisen myös. Protestoiko sitten sitä, mutta... Saatiin ainakin. Vähän ehkä, ei tuo puolustaminen niin hirveästi kiinnosta, mutta jos tehoja tulee, niin eikö se sitten ole vähän niin kuin plussan puolella? No joo, periaatteessa näin, että vaatii mun mielestä, ootakko katsotaan tää. Joo, katsotaan tää tilanne rauhas. Kringham antaa hyvin Tarvoikon on kauniin näköinen nosto. Mutta se mielenkiintoinen nopeasti on tähän väliin. Edellisessä kotiottelussa Tarvonen hattotemppu, Dumbia hattotemppu. Joo. Vielä pelataan. Hajerman antaa Kringalle. Kringan nosto linjan taakse. Hajerman. Nyt olisi paikka KPV:llä mennä tästä yksin johtoon ja hyvin tulee syöttö Mäkiselle. Mäkinen laukoo sen yli, mutta hyvin siinä KPV:n omat kasvatit Hajerman Mäkinen tämän tilanteen rakentaa. Se on vielä tämmöisiä hyviä pelaajia. Että... Nyt tulee hyvä pelaaja, kun Tarvonen harppoo sinne alueelle. Dumbia lähtee laukomaan. Hyvä torjunta Lindforsilta. Pahkasalan kulma lähtee, se on hyvä kulma, mutta ei mene sisään. Tarvonen siinä pääsee puskemaan. Hyvin otti maalivahti taas kiinni, muutama hyvä torjunta. Mehän sitä, tai siis... Hyvä laukaus, Lasa vähän pumputtaa Lasaren siinä hyvin. Nyt on kyllä niin selvä pilkku, kyllä. Se on niin selvä pilkku kuin olla ja voi. Noin sanon minä, katsotaan vielä hidastus. Mä en allekirjoita vielä. Mä en nähnyt sitä. Pallo kyllä pomppaa, kato pois. Joo, mut sit tää, kun mä en näe, että kumpaan se... Onhan tuo nyt aivan päivä, sehän joku jalko. No joo, siis joo, mä vain näen, kun mä katson tota ennen, että ottiko sillä kädet palloon vai mihin ne otti ne sen kädet. No, mut oli ikävä, oli todella ikävä laukaus tältä Musan pelaajalta, tommonen ikä pomppaa tossa. Kyllä. No, pilkulle mennään. Lasare viettää keltaisen kortin siitä. Nyt katsotaan, mitä tästä tulee. Se on upea pilkku ja Topias Laaksonen iskee Musan yhden maalin johtoon tämän tilanteen jälkeen. Ja kyllä siellä on KPV:n pelaajalla vielä tuomarista suuntaan tästä sanottavaa. Lasarevkin on siellä vielä tätä tilannetta selittelemässä. Eikö Dieter sitten vähän tuonne wingbackiksi? Tulee käännän kääntö ja sitten tulee tilanteita toisessa perään, mutta ei maalia. Hyviä pointteja. Sieltä lähtee Kringan keskitys, tulee takaa Laitiselle. Laitinen kääntää sen heti keskustaan. Hyvin tulee esiin Lindfors ja pystyy tämän katkaisemaan. Vaikka sellainen keskitys se on. Siis ne on kyllä, ne on niin kauneita noin. Siellä joltain lähti kenkäjalasta.
pahkasalaatia laukumaan ja Lindfors torjuu. Siellä on tosiaan kenkä jalasta. Haris 16 rajalla. Haris tulee vieläkin. Siinä ihan hyvin kyllä mullakin pystyy vaihtamaan merkkiä. Ahde pääsee puskemaan ja ei saa ihan kroppaa täysin. Pahkasalon pallo lähtee. Tulee takaa! Ai, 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 kun on hieno maali! Mutta ei. Ja ei se ole maali, kun onko se sitten... Se on vapari. Vaparin Musalle. Se oli muuten hieno. Vetikö se puolivolle? Totta kai on. Nyt on Hariksella paikka ja Haris lähtee laukumaan. Se on ihan, no, se on ihan hyvä torta Lindfors. Sitten mitä näitä murto sitten Musalta oikealla laidan puolelta. Nytkö tulee sinne sitten vetopaikka Mäkelä lähtee laukumaan. Menee vähän yli. Olipa hyvä hyökkäys Musalta. Äärettömän tyylikäs hyökkäys oikealla laidalla. Varsinaisen peliä ja suhteen. Sitten puikot. Aina pitää fiilistellä, kun puikot pääsee laittamaan. Sitten tulee hyvä syöttö Abelle. Abe lähtee haastamaan omaansa, kääntää, lähtee laukomaan. Sitten tulee sitten hyvä blokki. Ja hyvä blokki ja Musan kulo. Vähän meni pehmeästi melkein tuolla vastustajan päässä palloon. Yksiks tasotukseen. Katsotaan, miten käy. Pahkasalon kulma lähtee, tulee etualalle, melkein pyrkii jatkamaan, tulee uudestaan Pahkasalle. Pahkasalo, nyt on tilanne Pahkasalon keskitys, lähtee siihen, menee Lasarevi tuohon tilanteeseen. Pallo pomppii lähelle, mutta Lindfors, ottelun paras pelaaja, Eetu Lindfors hakee tämänkin.